Joo, niin on. Kyllä tämä silleen niin, että sä kuulet. Mutta ajatellaan sitä, että jos New York on Amerikan pääkaupunki. Ei oo. Washington on pääkaupunki. Ei, Washington on pääkaupunki. Ei. Jos ajatellaan kyllä, niin esimerkiksi jos oltais vaikka New Yorkissa. Niin. Oltais, että sä olet sikaupunkin alueella jo. Niin, oltais. Eli siis siellä kuulee sanotaan, että jos New Yorkin keskustelussa 100 kilometriä suuntaan vaikka toiseen, niin se on melkein esikaupunkia. Niin on, niin on. Se on tosi tiheä. Maailman tiheitä asutettu alue. Ja on se oikeastaan Pariisikin aika tiheitä paikka. On. Ranskanmaalle mentäisiin. Kyllä. Milloinhan käy niin? Mutta se Ranskanmaa, niin se on vähän semmonen liian vanhoillinen seutu. No se on ehkä vanhoillistunut siellä. Mutta hei, milloinhan käy niin? Kohta tulee muuten se uusi. Tai siis oikoradan siltä. Joo. 35. Eli tääkin on itse asiassa jossain vaiheessa niin. Tää on kohta Helsinki ja kaikki. Niin. Esikaupunkien aluetta. On, on. On, on. Koko ajan. Koko ajan vain suuremmassa määrässä. Eli meitä on kuitenkin vielä niin paljon harvassa täällä, että. Niin on. Täällä on tilanne. Nyt on muuten. Nyt on tosi vähän ollut liikennettä, kun tässä on kuvannut koko ajan. Joo. Meitä on tullut yksi ainut juna vastaan tässä matkalla. Siis niin yksi ainut juna. Joo, niin on. Eli tosi vähän niin. Kun yleensä täällä kulkee 5 minuutin välein junat, niin nyt ei ole tullut kuin tosiaan yksi ainut juna vastaan. Se on tosi vähän. Aivan. Sitten kyllä tekee jotain rakateita, niin. Vihreitä opastimia kyllä. No oho, oi, hui, saakeli. Joo, just niin. Yksinäinen SR2 painaa pohjoiseen päin. Eli on, mä veikkaan, että siellä on nyt jossain joku juna hajonnut johonkin ja aivan. Sen takia tää on näin suppeita tää meno. Niin nyt tulee oikoradan silta. Ai jaa, nyt tulee joo. No niin paljon, tosti. Hei, vois se olla niinkin, että näin viikolla kun on vähän vähemmän junaliikennettä, niin täällä ei minä vielä niin. Niin. Mä ajattelisin, että jos viikolla on vähän vähemmän, niin se on sitten. Niin. Koska näillä viivoilla alkaa tulemaan sitten jo niinku kaukoliikennekin vastaan, eli niin joo. Meillä tulee seuraavaksi ennen Tikkurilaa mun mielestä niin tulee niin 4.9 vastaan, mikä menee Rovaniemelle päin. Aivan. Se tulee meitä vastaan tuossa ihan kohta. Pitäis tulla, jos se on aikataulussa on, niin. Justi joo. No ei minäkin huomata. Minun varassa on se. Niin, se voisi olla vähän erilainen systeemi. Se voisi olla niin, että Jokelan tapaisia on nyt ollut siellä on joka päivä, mutta me ei osaisi ohjata junatoulua. Niin, no kaukoliikenne onkin vähän, tai siis liikenne yleensäkin täällä on ohjattua sillä tavalla, että liikenteen ohjaajat niitä ohjaa. Joo, niin tiedetään. Eli annetaan, tietylle osuudelle annetaan luvat. Just. Ja niin yksi juna kerrallaan otetaan läpi. Aivan. Nyt ollaan Hyvinkäällä mun mielestä. Niin on. Sitten voi lähteä silläkin tällä kaaradalla, että se ei ole loppujen lopuksi aina pitkä se väli. Ei olekaan. Kun tulee seuraava. Ei kun Kerava. Kerava on nyt. Joo, Kerava. No nyt tuli toinen juna vastaan. Tulee aika nopeasti sitten, niitä kulkee aika nopeasti sille kun yksi juna menee, niin. Joo, kyllä niitä nyt pitäisi alkaa kulkea vähän tiheämmin, mutta tää on ollut kyllä tosi nihkeetä nyt tää liikenne tässä. Joo. En tiedä mikä siellä nyt sitten pätkii, mutta jossain on joku ongelma. Niin voi olla joo. Koska näitä tosiaan kulkee yleensä lähestulkoon 5 minuutin välein, joskus jopa 2 minuutin välein, niin. Niin joo. Justi. Todella yllättää, että näinkin vähän on liikennettä. Eli jossain nyt tökkii ja se selviää määrän päässä. Aivan. Tai sitten vaan on niillä niin hiljainen hetki, että ei yksinkertaisesti ole kysyntää. Niin, voi olla. Niin. Voi olla sekin. No nyt pitäisi 3 eri raiteilta tulla ohittavia. Niin joo. 3 raiteella oli vihreät valot. Aivan. Eli nyt pitäisi tulla paljon sitten jo liikennettä ohi. Ja kohta. On tää muuttunut kyllä nopeasti. On. Kohta ollaan jo Tikkurilassa. Joo, justiin. Viimeisiä kilometrejä viedään. Justiin.
25 kilometriä matkaa Helsinkiin. Aivan, vihreitä palaa vaan. Vihreitä palaa, mutta mitään ei kuulu ohi. Niin on. Aika omituista. Hoi saakeli! Se oli 4.9. Aivan. Se oli 4.9 Rovaniemelle, kyllä. Hui saakeli. Tai toinen menee rinnalla. Joo, niin menee. Se tulee Helsinkiin päin. Joo. No, joo, äänijuna Helsinkiin. Alkaa tapahtumia. Kyllä, nyt alkaa olla tapahtumia. Mm. Äsken ei ollut mitään, mutta nyt alkaa olemaan vähän jo aktiivisempaa. Aivan. Maalaiskoikki näkee nyt kaupungin meininki. Toinen, mikä on jännä juttu, niin tuo saapuu ennen meitä Helsinkiin, mikä nyt tulee meidän perässä. Aivan. Aha. Korso. Aivan. Maalaispojatkin näkee nyt kaupungin meininkiä. Kyllä, maalaispojat näkee kaupungin meininkiä. Vantaan korso meni ohi. No niin, just niin. Meitä meni pitää itseänsä kumminkin maalaispojana. Mehän ollaan... Jos Helsingissä sanottaisiin ihan suoraan jollekin, että me ollaan Jyväskylässä, niin... Jyväskylästä, niin nehän pitäisi mitä tolloina. Aivan. Joten nyt kun mennään tuonne, niin jos joku kysyy, että mistä ollaan, niin ollaan Helsingistä. Joo, tietenkin. No nyt alkaa olla vähän aktiivisempaa tää meno. Niin joo, ai siis onko silleen niin, että jos sanoo, että mä oon Jyväskylästä, niin nehän voi... Niin, nehän voi pitää ihan tyhmänäkin. Niin joo. Jopa. Ja vetellä meitä nokkiin ja sanoo niin, että Turpinne saa. No se on nyt se pahin mahdollisuus, mutta joo. Kyllä ne ainakin vähän tyhmempinä voi pitää. Niin tyhmempinä ne pitää, sen mä kyllä ymmärrän. Joo, sen mä kyllä ymmärrän. Koska semmonen sanontakin on, että... Totta, niin mitä näitä on näitä kehäteitä täällä joo. Helsingissä, niin kehä kolmosen ulkopuolella ei ole yhtään mitään. Ja justi niin se on, justi. Kehä kolmosen ulkopuolella siellä on ihan siis semmoista... Niin, nimenomaan. Joo. Eli siis täytyy katsoa Helsingin loppuun kehä kolmoselle. Kyllä. Koivukylä. Justi. Tää on tuossa väri. Kyllä. Eihän tää meidän puhe menee nyt sinne, ei. Kyllä, koko ajan menee, koko ajan. Ei se mitään, ei se mitään. Tää on ihan hyvä. Hyvää settiä, hyvää läppää heitetään muista ihmistä, jotka voi pitää meitä vähän tyhmempinä. Oi harmi. Siinä meni kehärata. Ai siinä meni nyt, joo, just. Joo, kyllä. Ai se on tommonen silta. Joo, jättimäinen silta. Aivan. Joo, seuraavana Tikkurila. Olemme suurin piirtein aikataulussa, joten ei huolta. Helsinkiin saavutaan noin kello 13.50. Ja toivotan omasta puolestani kaikille matkustajille oikein viihtyisää loppumatkaa. Tämä on Helsingin esikaupunki aina. Kyllä. Sitten alkaa jarrutukset, niin pitää ottaa vähän tukijalkaa tohon. Niin että ei lennä selälleen tonne johonkin rappusiin tai johon muualle. Niin, mä oon senkin kokenut, kun hätäjarrusta on vedetty, niin... No niin, justiin. Se ei oo kiva. Aivan. Äkki pyssää, sanotaan Kuopiossa. Mm, kyllä, niin. Juuri näin. Kyllä näitä ratahommia nyt on vähän joka puolella. No niin, justiin. Heti tuli jätkät radalle, kun... Justiin, mä oon koko systeemi. Koko systeemi on kehissä, kyllä. Taas. Joo. Riihimäki, närjuna. Huu. Joskus varmaan täällä on silleenkin, että yöllä... Täytyy ottaa tukijalkaa tohon vähän. Ei yöllä, kun on hiljasta, niin ne tekee silloinkin joskus noita hommia. Kyllä, kyllä. Just koko ei. Ajan. Koko ajan. Se sitä niin joskus, kun hiljenee, niin varmaan silloin on hyvä tehdä kaikki. Oo. Äänijuna Keravalle. Sitten tullaan uuden Tikkurilan katoksen alle. Mhm. Ai niin, tähän rakentaa sitä. Joo. Just sinne puolelle missä. Mm. Mut nyt sun pitäis väistää, kun siitä tulee ihmiset ulos. Niin... Mä päästän menemään. Joo. Voimako kantaa jos... Ei siellä semmoista palvelua. Mä voin vaikka tuosta päästä nostaa tonne. Ei kyllä, mä... Voika kevyt vähän. Joo.
No niinpä näkyy jo. Maistako?